keskityn yhtäältä pilareksiin ja toisaalta arkkiveisuihin. Se oli kaksi aika keskeistä mediaa 1900-luvun alussa. Oli aika erityyppisiä lähtökohdilta ja oli hyvin erilainen historia, mutta arkkiveisut ja pilalehdet liittyy myös keskenään yhteen, kuten tässä myöhemmin tulee käy ilmi. Ja sekä arkkiveisut että satiirilehdistö vetosivat massayleisöihin ennen kaikkea käsittelemällä yhteiskunnallisia muutoksia ja jännitteitä huumorin keinoin. Mä aloitan pilalehdistä, joiden kehitykselle 1900-luvun alkuvuodesta Suomessa kulta aikaa. Suomessa oli toki ollut vaihdettuja suomen- ja ruotsinkielisiä satiirilehtiä jo 1800-luvun jälkipuolella, mutta vuosittain vaihteen tienoilla pilalehdet alkoivat entistä selvemmin jakautua eri poliittisten puolueiden äänenkannattajista. Tämä liittyy yleisemmin suomalaisen politiikan murrokseen, joka sävytti modernien vaalipuolueiden muodostuminen. 1800-luvulla suomalaista politiikkaa hallitsi paljolti suomenmielisten ja ruotsinmielisten vastakkainasettelu, mutta nykytyylisiä järjestäytyneitä puolueita ei vielä ollut. Tilanne alkoi muuttua sitten 1890-luvun loppupuolella, jolloin fennomaaninen liike jakautui nuorisuomalaisia, vanhasuomalaisia ja toisaalta sitten ruotsalaisuuden liike ryhmittyi ruotsalaiseksi puolueeksi. Samalla alkoi työväenliikkeen nousu, joka johti sosiaalidemokraattisen puolueen perustamiseen vuoden 1903. Myöhemmin vuoden 1905 suurlaiton jälkeen sitten puoluekentälle tuli vielä uusia toimijoita, kuten maalaisliitto. Ja näistä poliittisista ryhmistä useimmilla oli äänenkäyttäjänsä sanomalehdistössä ja myös tilalehdistössä. Esimerkiksi ruotsalaisen puolueen oma satiirilehti oli Fyden, eli suomeksi Vajakka, joka ilmestyminen alkoi vuonna 1898. Ja tämä Fyden irvaili hyvin paljon suomalaisuusliikkeelle ja erityisesti suomalaisuusliikkeen johtajalle Yrjö Sakari Yrjö Koskiselle. Ja tässä lehden kansikuvassa näette Yrjö Koskisen soittamassa kanteleella, josta hän on liittonut kaikki muut kielet paitsi yhden. Tämä viittaa Yrjö Koskisen yhdellään yksi mieli, yksi kieli, joka alleviivasi pyrkimistä suomenkieliseen Suomeen. Tällä Fyydenillä oli luonnollisesti myös suomenmieliset vastineensa, kuten Verikulta, joka oli alkanut ilmestyä jo vuonna 1895. Tämä Verikulta oli ennen kaikkea, siitä tuli ennen kaikkea nuorisuomalaisten äänitoimi sitten 1900-luvun alkuvuodesta. Ja tämä kuva nyt ei kovin hyvin näy, mutta tässä näkyy toistensa kurkussa olevia suomalaisia, ja tämä tavallaan liittyy siihen ajankohtaan, että julkaistiin vuonna 1901, jolloin venäläistämistoive oli käynnissä Suomessa, ja kaikki puolueet korosti sitä, että kansan tuli esiintyä yksimielisenä, jotta nämä venäläistämistoimet voitiin torjua, mutta käytännössä kuitenkin sitten kävi niin, että puolueiden riitely saavutti aivan uudet mittasuhteet juuri tähän aikaan, ja tämä lehti sitten irvailee sille. No jos Verikulta oli nuorisuomalaisten äänitorvi, niin vanhasuomalaisten äänenkannattaja satiirilehdistön puolella oli Matti Meikäläinen, joka oli näistä pilalehdistä kaikkein vanhin. Se oli perustettu vuonna 1884. Tämän Matti Meikäläisen kohtalaksi koitui kuitenkin sitten Suomen ja Venäjän suhteiden kriisi vuonna 1899, jolloin keisari annetaan tunnetun helmikuun manifestinsa. Ja tämä Matti Meikäläinen lehti hyökkäsi näitä alkavia venäläistämistoimia vastaan liian kärkevästi ja siksi sensuuri lakkautti sen pysyvästi. Ja tämän jälkeen myös muut pilalehdet joutuivat omaksumaan entistä varovaisemman linjan hallitusvallan arvostelussa. Tässä huhtikuun 1899 kansikuvassa Matti Meikäläinen itse asiassa käsittelee nimenomaan näitä sensuurin asettamia tahoita lehdistölle. Siinä on eri lehtien edustajat, tuossa Matti Meikäläinen, tuossa Fyyden ja tuolla jotakin isompia sanomalehtiä kahlittuina. On kuitenkin huomattava, että missään vaiheessa Venäjän hallitusvalta ei kyennyt kokonaan
suitsimaan piilolehdistöä, koska he keksivät monenlaisia hienovaraisia keinoja hallitusvallan kritisointiin. Sensuurin viranomaisten kulttuurinen lukutaito ei useinkaan riittänyt havaitse, mitä kaikkia hienovaraisia piruiluja on täällä lehdet harrastuneet. Yksi aivan keskeinen 1900-luvun alun satirilehti oli myös vuonna 1903 perustettu Tuulispää. Ja sen puuhamies oli Onni Tuisku-niminen kaveri, joka oli aikaisemmin päätoimittanut Martti Meikäläinen lehteen. Ja nyt sitten perusti sen tilalle uuden. Tämä Tuulispää ei kuitenkaan ollut aivan poliittisesti aivan yhtä kärkevä kuin tämä edeltäjänsä Martti Meikäläinen, eikä ehkä poliittisesti niin sitoutunutkaan, vaikka olikin selvästi kansallismielinen. Ja tässä kuvassa näette lehden kommentin vuoden 1908 eduskuntavaaleista. Tässä vaalituloksissa kävi niin, että sosiaalidemokraatit täällä isoimpana puolueena otti entistäkin suuremman vaalivoiton, ja sosiaalidemokraattien perässä sitten seuraavaksi suurimpana puolueena oli vanhasuomalainen puolue. Sen sijaan nuorisomainen puolue jäi aika lailla pikkupuolueeksi, ja täällä sitten nuorisomaisen puolueen edustaja kulkee uusi ihmeellinen tarina paperirullalla kainalossa. Ja ruotsalainen puolue, vaaleissa suurin piirtein saman suuruisen kannatuksen saavuttanut, esitetään tässä ruotsalainen rommipullo sylissään, eli kuvataan ruotsalainen puolue ennen kaikkea viinateollisuuden äänen kannattaja. Ja sitten täällä on vielä eräitä pikkupuolueita, kuten Kristillisen työväen liitto ja maalaisliitto. Ja myös Tuulispää oli nuorisomainen lehti, niin myös työväenliike sai oman äänen kannattaa. Se oli miten samaan aikaan. Vuonna 1904 aloitti ilmestymisensä Kurikka niille lehdessä. Kurikka viittaa Puisen nuijalta, mutta sillä oli myös vähän tämmöinen kaksimielinen sivumerkitys Kurikka sanalla. Kurikan sivuilla alusta saakka esiintyi jyrkkää luokkataisteluhenkistä porvarista kritiikkiä. Ja tällä lehdellä oli myös läheinen yhteys Helsingissä ilmestyneen työmieslehden toimitukseen. Tässä Kurikan kansikuvassa käsitellään partiolaisliikkeen leviämistä Suomessa. Kuvassa on laitettu työläisukko partiolaislasten maalitauluksi, ja tavallaan annetaan ymmärtää, että partioliike on porvarivallan väline työväen kurittamiseen. No joo, tässä vielä yhteenveto nyt näistä tärkeimmistä ja pitkäikäisimmistä satiirilehdistä 1900-luvun alussa. Noiden edellä mainittujen ohella tässä näkyy myös kaksi hiukan myöhemmin toimintaansa aloittanutta lehteä, eli Ampiainen ja Kirkeros. Ja näistä Ampiainen oli paljolti taiteilija Arno Karimon hengentuote, ja se oli linjaltaan hyvin venäjäkriittinen, vaikka julistautuikin muuten puolueen. Ja vuonna 1917 ilmestymisessä aloittanut Kirkeros puolestaan oli vieläkin piirun verran oikeistolaisempi ja hyvin avoimen sosiaalisen vastaan. Lähden avustajakuntaan kuuluu iso joukko ajan eturivin kulttuurivaikuttaja, etenkin ruotsinkielisiä. Tämä Kerperos oli siis ruotsinkielinen lehti, mutta sillä oli myös suomenkielinen sisarlehti, jossa oli, missä jutuissa oli eri sisältö, mutta kuvitus oli sama. Jotain muitakin lehtiä näiden ohella ilmestynyt, mutta ne oli selvästi lyhytikäisempiä. Näiden tilalehtien keskinäinen suhde oli jännitteinen, ja sillä lehtien palstoilla kilpailijoille pilalehdille irvailtiin jatkuvasti. Toisaalta lehtien välillä oli myös vuorovaikutusta, koska esimerkiksi näiden lehtien piirtäjät usein saattoi siirtyä lehdestä toiseen tai tehdä samaan aikaan töitä monelle lehdelle. Tavallaan voi sanoa myös niin, että pilalehdistö sai elinvoimaa siitä, että nämä lehdet nokitteli jatkuvasti keskenään. Ja se tavallaan myös ilmeisi sitä, miten ne puoluejännitteet samanaikaisesti kiristyvät. Ja nämä kaikki lehdet on myös luettavissa tuolla kansalliskirjaston digitaalisessa lehtitietokannassa, eli sieltä erikosta pystyy kuka tahansa sitä helposti lukemaan vuoteen 1929 saakka.
Ja sitten lämpimästä tutustuu. Se on hyvin kiinnostavaa ja myös helposti avautuvaa kuva-aineistoa ja tekstejä. Onko tässä vaiheessa jotakin pikakysymys tai kommentti? Joo. Olipa nämä tilattavia vai irtonumeroita? Niitä pystyi ostamaan sekä tilattavana että irtonumeroina. En osaa sanoa tarkasti, että mikä oli se suhde, mutta näillä oli, näiden levikki ei ollut mikään hirveän iso, että niitä ehkä puhutaan joistakin tuhansista, ei missään nimessä sen suuremmasta määrästä, että, mutta niitä meni myös irtonumeroina. Tämä Ampiainen mainitsit Arno Karimoni, onko tähän sama, joka ihmisen voi olla lyöstä sen kolme kirjan sarjan maalauksineen? Kyllä, juuri sama. Ja hän piirsi myös hyvin paljon tähän Ampiainen lehteen. No joo, seuraavaksi lyhyt katsoa näiden tilaehtien aiheisiin. Kuten tässä on jo tullut esiin, niin Suomen ja Venäjän kriisiytyvä suhde, samoin kuin suomen ja ruotsinkielisten välinen kielikiista oli oikeastaan kaikille näille tilaehdille keskeisiä inspiraation lähteitä. Lisäksi tuli tietenkin tämä työväen ja porvarien vastakkainasettelu yhä näkyvämmäksi teemaksi 1900-luvun alkuvuosina. Niin näissä tilaehdissä tuli yleisemminkin sanoa aineistossa. Yksi tätä työväen ja porvariston vastakkainasettelua lietsoneista tapahtumasarjoista oli täällä Kymenlaaksossa Voikkaan paperitehtaalla vuonna 1904 sikkeen lakko. Lakko sai alkunsa, kun tehtaan johto kieltäytyi erottamasta työjohtajaa, jota useat tehtaan naistyöntekijät syyttivät ahdistelusta. Ja sitten tämä lakko johti julkisten työntekijöiden erottamiseen, kuten varmasti monet teistä tietää. Ja tästä syystä tämä lakko sai myös hyvin laajaa huomioon sanomalehdistössä ympäri maata ja myös näissä tilanteissa. Vaikka tämä lakko oli aloitettu naistyöntekijöiden suojelun nimissä, niin porvarilehdissä huomio aika yleisesti käännettiin pois siitä työjohtajan epäasiallisesta käyttäytymisestä ja sen sijaan alettiin kyseenalaistaa naistehtaalaisten seksuaalimoraalia. Esimerkiksi sitä käytetään Fyrenlehden tilakuva, jossa asemalla lakkolaiset viittoilevat tehtaan edustalla siveellisyyden kuplalle tuolla ylhäällä ja kunnes sitten oikealla puolella tämä siveellisyyden kupla puhkeaa ja sieltä putoaa pitkään enää näyttäviä tehtaalaisia naisia näiden lakkolaisten päälle. Tällaiset halveksuvat asenteet lakkolaisten tavoitteita kohtaan tietenkin aiheuttivat ärtymystä työväenliikkeen puolella. Ja vaikka tämä Voikkaan lakko päättyi työläisten tappioon, niin sen herättävä kiihtymys vauhditti työläisten järjestäytymistä Kymenlaaksossa ja yleisemminkin Suomessa. Ja myös radikalisoi työväenliikettä. Voikkaan tapahtumien ohella tilalehdistö innoittivat Vesilahdella Laukon kartanossa talvella 1907 toimeenpannut torpparihäädöt. Niiden seurauksena niin 60 torppariperhettä joutui poliisien häkyyttämänä jättämään kotinsa talvipakkasilla. Nämä Laukon häädöt ajoittivat juuri sinne ensimmäisten yleisellä yhtäläisellä äänioikeudella valitun eduskunnan vaalien alle, minkä vuoksi etenkin sosiaalidemokraatit pystyvät käyttämään näitä häätöjä tehokkaasti hyväkseen vaaliagitaatiossaan. Ja tässä näette Kurikka-lehden kuvauksen Laukon torpparien ahdinkosta siinä kartanonista ja paroni Standardsjöld Nordenstam piuhuttaa piiskaa torppareille ja lakikirjakainoissa. Häätöjä ja tämän kartanomistajan toimintaa paheksuttiin kuitenkin laajasti myös porvallisella puolella, mikä näkyy näissä porvallisissa pilalehdissä. Esimerkiksi Pelikunta otti tähän aiheeseen kantaa kuvaamalla kartanomistajan unelmoimassa torpparien häätämisestä. Oikealla tuossa näkyy taas sitten Tullispäälehden piirros, joka kuvaa kirjailija Juhani Aho jakamassa ohjeita katsupoliisien hätyttämille Laukon torppareille. Piikittely kohdistuu tässä Juhani Ahon, joka julistaa ruoskanistia väistäville torppareille, että epäkohtia ei milloinkaan pysty korjaamaan intohimolla ja väkivallalla. Tämä Laukon kartanomistaja edusti, tai oikeastaan hyvin tyypillinen esimerkki sellaisesta
yhteiskunnallisia ristiriitoja herättäneistä henkilöistä, jollaiset nousi näissä pilalehdissä erityisen huomion kohteeksi. Ja on aika sama kuin nykyäänkin. Kuka tahansa julkis ei pysty pääsemään pilakiinnosten aiheeksi, vaan vaaditaan jotain skandaaleja tai muita erikoislaatuisia tekoja, jotka pystyy ylittämään sen tietynlaisen juorujulkisuuden rajan, joka sitten tekee esimerkiksi poliitikosta pilapiirrosten aiheen. Yksi tällainen pilapiirros julkisuudessa erityisesti paistettu henkilö oli työväenjohtaja Matti Kurikka, joka aiheutti kohuja toisensa perään ja oli hyvin kiistelty hahmo myös työväenliikkeen sisällä. Hänet kuvattiin pilalehdissä milloin venäläishallinnon hämmystelijänä ja milloin taas karismaattisena huijarina ja naisia viettelevänä keikarina. Jotkut teistä saattaa muistaa Matti Kurikan nimen siitä, että hän johti 1900-luvun alussa Kanadassa Sointula-nimistä utopia-yhteisöä, kunnes hän heitettiin sieltä Sointulasta ulos väitetysti sen takia, että hänellä oli suhteita muiden yhteisön miespuolisten jäsenten vaimoihin. Mutta tämä Matti Kurikka aiheutti jo ennen tätä Sointula-kohua poliittisia skandaaleja Suomessa ja palasi sitten Suomeen ja aiheutti niitä lisää. Ja Kurikka oli myös osaltaan syytä siihen, miksi hän oli hirveän paljon tilakuvissa. Se oli se, että hän oli helppo kuvata tunnistettavasti. Hän oli pitkät mustat hiukset ja musta parta, jotka teki hänestä helpoin kuvattava. Ja tässä vasemmalla on Matti Meikäväinen-lehden kuvaus jo 1890-luvun lopulta, jolloin Matti Kurikka sai kuuluisuutta työväen kiihottajana Helsingissä. Mutta porvarilehtien ohella Matti Kurikalle irvaili huomattavan usein myös tämä työväen pilalehti Kurikka. Ja on myös spekuloitu, että saiko tämä pilalehti nimensäkin Matti Kurikan mukaan. Mutta tässä oikealla olevassa kuvassa näette Matti Kurikan puhumassa etupäässä naisyleisölle. Ja samalla täällä näkyy, mitä hän kuulee jotain jumalallisia ääniä. Tämä viittaa siihen, että Matti Kurikan julistamassa sosialismissa oli teosofisia ja muita esoteerisia painotuksia. Minulla on tutkija kollegojen kanssa tällä hetkellä tekevä Matti Kurikkaa käsittelevä kirja, jossa myös hänen visuaaliset kuvauksensa saavat huomioon, mutta kirja ei vielä ole ulkona, siinä voi mennä hyvinkin vielä vuosien, kun se tulee julista ulos. No, Matti Kurikan ohella toinen oman aikansa Paavo Väyrynen, jolle ilmaantui jatkuvasti kaikkien puolueiden pilalehdistössä, oli toimittaja, asianajaja ja kansalaisaktivisti Jean Paul. Hän hääräsi aktiivisesti niin vuoden 1905 suurlakon liikehdinnässä kuin sitten vuonna 1917 kumousliikehdessä Helsingissä, minkä lisäksi hän järjesti rauhanmarsseja ja oli myös vegetarismin pioneereja Suomessa. Ja erityistä kuuluisuutta Jean Paul sai kesällä 1917 niin sanottujen kirkkomellakoiden organisaattorina Helsingissä. Hän piti kesällä viikkokausien ajan senaatintorilla siinä tuomiokirkon, silloisen Nikolain kirkon edustajalla puheita kannattajilleen, kunnes hän sitten yhtenä päivänä tunkeutui kannattajilleen sen kirkon sisään ja valtasi sen kirkon. Ja piti siinä hallussaan siinä melkein vuorokauden ja ottaa poliisit sitten joutuivat häätämään tämän aloittajan väkivalloa tässä yhteydessä Wolf Pannuttia. Ja tämä tapahtumasarja antoi pilalehdille herkullista aineistoa, mistä tuo oikeanpuoleinen kuva on yksi esimerkki. Siinä Jean Paul on kuvattuna, hänet usein kuvattiin kuin samanlaisissa hapituksessa, hän oli tuollainen valkoinen, etenkin siinä vuonna 1917 hän oli aina tuo valkoinen hattu ja sitten tuollainen resunen partaille, tuollainen Svaboda-lippu, joka hän kuulemma oli saanut venäläiseltä sotaväeltä. No, kaiken kaikkiaan pilalehtien maailma oli aika miehinen, sillä toimittajat ja piirtäjät oli etupäässä miehiä ja myös oletettu lukijakunta koostui miehistä. Ja tämä näkyy siinä, miten lehdet suhtautuvat naisiin. Esimerkiksi vuoden 1906 äänioikeuden uudistus, jonka myötä naiset saivat äänioikeuden ja olivat vaalikelpoisiksi eduskuntavaaleissa, sai osakseen aikamoista epäilyä, etenkin porvarillisissa pilalehdistössä. Tässä yksi esimerkki pilalehti Velipullan sivuilta siinä. Vaan kuvataan sitä, että miten sukupuolirooli nyt kääntyy, jos ja kun naiset pääsee kansanedustajiksi.
Tässä kuvassa näkyvä naisedustaja on mitä ilmeisimmin Alexandra Grippenberg, joka oli tunnettu naisasia-aktivisti ja suomalaisen puolen kansanedustaja. Hän oli yksi harvoista naishahmoista, jotka oli toistuvasti ilmapiirrosjulkisuuden kohteena. Tässä vielä toinen kuvaus Grippenbergistä. Aika ikävästi ilmailee hänelle vähän ennen ensimmäisiä eduskuntavaaleja. Naispoliitikot sai muutenkin niskaansa aikamoista kuraa julkisuudessa. Ja niin kuin ihmiset sitten hiljalleen tottu siihen, että naiset oli kysyvästi tullut mukaan poliittisille areenoille. Vedäänkö tässä välissä kommentteja? Joo. Että lukutaito on ollut suhteellisen kattava kuitenkin. Joo. Kyllä suomalaisten lukutaito 1800-luvun mittaan alkoi olla jo aika... Voi sanoa, että suuri enemmistö osas lukea riittävän hyvin, jotta he pystyivät lukemaan sanomalehtiä jo ihan 1800-luvun lopussa. Kirjoitustaika oli sitten vähän eri juttu. Se on arvioitu, että noin 40% aikuisväestöstä osasi kirjoittaa, mutta lukeminen... Ketä noin lähimmät miehet on, jotka seuraa usein? No, jaa, nytten pystyn maan perusteella tunnistamaan, mutta aivan varmasti on että pikkusen kahlaa jotakin henkilömatrikkelia tai jotakin ensimmäisten kansanedustajien, suomalaisen puolen kansanedustajien kuva. Siis aikalaisille nuo on kuitenkin ollut luotiksia. Joo, kyllä varmasti tämän lehden lukijakunta on kyllä tiennyt, ketä nämä tyypit ovat. Joo, sieltä. Vielä sen verran, että Alexandra Grippenberg ei ollut naimisissa. Ja tuossa esitetty vauva leikeissä ja aviomies ei siinä mielessä. Joo. Harvinaisen hyvä huomio kyllä. Joo. No, ehkä tässä vaiheessa voidaan siirtyä näistä satiireista nyt sitten näihin lauluihin. Ja tarkastelen sitä, miten ne heijastivat poliittista kuvaa. Syy siihen, miksi mä haluan puhua nyt lauluista, erityisesti arkkiversiosta, on se, että mä olen muiden seuran ohessa tässä parin viime vuoden aikana yrittänyt koota yhteen vuonna 1917-1918 Suomessa painetut arkkiversiot. Ja jos kaikki ei tiedä, mitä arkkiversiot on, niin ne on tämmöisiä, jos ei ole aivan selvää, mitä ne on tällaisia siis, puoliarkista taiteltuja, yleensä usein 8-sivuisia, joskus 4-sivuisia, joskus 16-sivuisia lehtisiä, jotka sisältää yhden tai useamman laulun, mutta ei nuotteja, eli pelkät laulun sana. Usein näissä, katsotaan onko tässä, mutta usein näissä lauluissa mainitaan se, että minkä sävelmän mukaan näitä on tarkoitus laulua. Usein on joku tunnettu kansansävelmä tai joskus joku tunnettu säveltäjä, aika tuollinen hittibiisi. Mä voin laittaa tämän kiertään. Tämä on vapausviisuja, vakavia, iloisia, ilollisia. Tämä on tämmöinen vanha veitikka-nimisen salanimen. En tiedä kuka, mitä tämä veisun tekijä on, mutta hänen tekemänsä veisu vuodelta 1917. Nämä arkkiversiot ei ollut mikään suomalainen ilmiö, vaan vastaavanlaisia viisupainotteita levinnyt ympäri Eurooppaan jo puolen vuosituhannen ajan. Ja Suomessa arkkiversiot oli 1800-luvun jälkipuolelle asti pääasiassa hengellisiä, kunnes sitten siellä 1800-luvun lopulla maalliset viisut yleistyivät. Ja samalla näiden arkkiversiojen suosio kohosi huippuunsa painotekniikan kehityksen ja lukutaidon paranemisen myötä. Se, mikä suomalaisen osalta on kiinnostavaa, että näitä arkkiveisuja julkaistaan 1900-luvulle saakka. Toki täälläkin niiden suosio alkoi hiljalleen hiipua, kun sanomalehtien lukeminen yleistyy ja sitten markkinoille alkoi tulla halpaa viihdekirjallisuutta tyydyttämään ihmisten viihdenäyttöä. Ja 1910-luvulta alkaa myös äänilevyt ja seuraavalla vuosikymmenellä radio sitten alkoi syödä arkkiveisujen suosio. Silti nämä arkkiveisut oli Suomessakin huomioon nimenomaan Suomessa huomionarvoisen
pitkäikäinen media ja kumousvuonna 1917 hänen arkkiversion julkaisemisessa nähtiin suoranainen piikki. Ja tähän on useita selityksiä. Ensinnäkin keisarivallan kaatuminen keväällä 1917 poisti sensuurin vähäksi aikaa kokonaan ja tämä antoi lauluntekijöille ennennäkemättävät mahdollisuudet käsitellä poliittisia aiheita suhteellisen vapaasti. Toiseksi kumousvuosi oli täynnä dramaattisia tapahtumia, jotka tarjosi lauluntekijöille myyviä aiheita. Ja kolmanneksi kumousvuosi oli ennennäkemättömän joukkoliikehdinnän aikaa ja juuri tällaiset mielenosoitukset, muut joukkokokoukset tarjosivat erityisen otollisia tilaisuuksia arkkiversion myymiseen ja esittämiseen. Arkkiversioja tutki tässä on erityisen tärkeää huomata, että ne olivat kaupallisia hyödykkeitä, jotka oli tarkoitettu myytäväksi. Eli arkkiversion tekijöiden piti tehdä sellaisia lauluja, joita yleisö halusi kuulla ja ostaa. Arkkiversion ostajia puolestaan oli nimenomaan kansan syvät rivit, erityisesti työväestö, joten voidaan ajatella niin, että nämä laulutekijät pyrkivät lauluissaan katsomaan sellaisiin aiheisiin, jotka parhaiten vetosivat työväestön mielikuvitukseen. Tätä pyrkimystä helpotti se, että näistä lauluntekijöistäkin monet olivat itse työväestötaustaisia. Arkkiversiosta onkin sanottu, että ne olivat ensimmäinen painomedia, jonka tuotanto ja jakelu oli kokonaan rahvaan eikä sivistyneistä käsissä. Ja tässä suhteessa nämä arkkiversiot on aika erilaisia kuin nämä koulutetun älyllistön toimittavat ja kustantavat pilalehdet. Toisaalta arkkiversiolla pilalehdillä oli myös paljon yhtenäisyyksiä. Tilalehdissä julkaistiin paljon lauluja, jotka tyyliltään ja aiheiltaan oli hyvin samanlaisia kuin arkkiversioita. Osa näistä lauluista olikin sitten sellaisia, että ne saatettiin ensin julkaista pilalehdessä ja sitten joku arkkiversion tekijä teki niistä arkkiversion tai päivästä. Ja nyt mä oon saanut koottua noin 60 arkkiversiopainatetta vuosilta 1917-1918. Ne ei varmaankaan ole kaikki, mitä Suomessa silloin julkaistiin. Huomattava osa voi olla kannannut, mutta mä olen varmasti kuitenkin edustava otos siitä, minkälaisia ne ovat olleet. Ja nämä 60 painatetta sisälti noin 200 laulua, joista reilusti yli puolet käsittelee tavalla tai toisella vallankumousta tai sotajan roolia. Yksi teema, joka näissä lauluissa hyvin näkyvästi nousi esiin, oli maailmansodan edetessä pahentunut elintarvikepula. Näissä elintarvikekriisiä käsittelevissä lauluissa oli yleensä kuluttajan näkökulma ja niissä elintarviketilanteen heikkenemisestä syytettiin elintarvikkeita kätkeviä maataloustuottajia ja sitten elintarvikkeilla keinottelevia tukkukauppiaita. Ja tämmöinen kulassiparonin keinottelman kulassiparonin hahmo oli hirveän yleinen myös pilapiirroksessa. Samoin kuin tällainen niin kuin elintarvikkeita piilottelevan maajussin hahmo. Ja tässä esimerkkinä nimimerkin Eksymä kirjoittama elintarvikkeen laulu vuonna 1917. Yleisesti ottaen näissä vuonna 1917 arkkiversioissa tulee hyvin näkyviin se, miten ne yhteiskunnalliset jännitteet kiristyvät entisestään kumousvuoden edetessä. Ihan siinä keväällä, kun keisarivalta kaatuu, näitä versioja sävyttää maaliskuun vallankumouksen nostattama tulevaisuuden usko, mutta lopulta kohden näiden laulujen sävy muuttuu synkemmäksi ja sotaisammaksi. Yksi tapa hahmottaa näiden arkkiversioiden välittämää kuvaa todellisuudesta on tarkastella sitä, että keitä nämä tunnettuja henkilöitä näissä veisoissa mainitaan nimeltä ja miten heitä käsitellään. Ja yleisesti ottaen veisojen aiheeksi päätyy samalla ansioilla kuin pilapiirrostenkin aiheeksi. Eli te huomioon saa näkyvät vallankäyttäjät ja toisaalta erilaisten skandaalien aiheuttajat. Tämä on myös kohurikolliset. Vuosina 1917 yksi useimmin veisoissa mainituista henkilöistä oli odotetusti vallastasioista keisari Nikolai II. Hänet kuvataan näissä arkkiveisuissa tyypillisesti joko julmana sortajana tai sitten tämmöisenä tragikoomisena luuserina, joka on keisarinnan tossun alla ja alkoholisoinkin ja täysin pihalla valtakunnallisista asioista.
keisarin ja keisarinan ohella Veisussa nousee esiin sitten keisarin ja lopun korkeat virkamiehet, kuten Suomen kenraali, kylämööri, kansalter, sein. Nämä virkamiehet leimataan pääsyyllisiksi menneiden vuosien sortopolitiikasta. Ja samalla näissä lauluissa iloitaan siitä, että maaliskuun vallankumouksen myötä nämä sortajat laitetaan vankilaan kärsimään teoista. Kaikkein useimmin arkkiveisossa esiintyvä hahmo on kuitenkin Grigori Rasputin, keisariperheen myyttinen neuvonantaja, joka oli murhattu joulukuussa 1916. Venäjän keisarikunnassa oikeastaan kaikkialla tämä Rasputin oli lukemattomien huhujen ja juorujen aihe maailmansodan vuosina. Ja arkkiveisot osoittaa hyvin sen, että nämä Rasputin jutut kiehtovat myös suomalaisten mielikuvitusta. Useissa lauluissa Rasputin kuvataan humoristisesti varkaana, juoppana ja yltymättömänä seksiketönä, joka viettelee milloin keisarinnan ja milloin taas prinsessoja ja muita hovineitoja. Ja tässä vasemmalla nyt näette sitten yhden pätkän yhdestä Rasputin laulusta, joka on viisutukkari Antti Huttusen käsillä vuodelta 1917. Tämän kaltaisia Rasputin lauluja voi tyylilleltään kutsua poliittiseksi pornografiaksi. Näillä ei tykkä oli näille tekos oikeastaan yhtä lailla sitä työläistausta siihen, että porvallisiin kuvioihin, minkä takia se oli erityisen käyttökelpoista näillä viisumin käyttöön. Rasputin oli siitä mielenkiintoinen hahmo, että häntä kuvattiin joissain lauluissa hyvin ihannoivasti tämmöisenä herroja tekkuttavana kansanmielenä. Sen sijaan Aleksander Kerenski, joka oli maaliskuun vallankumouksen suuri sankari Venäjällä ja pohti sitten kesällä 1917 Venäjän pääministeristä. Hänet esitettiin näissä suomalaisissa arkkiveisossa yksinomaan kielteisessä valossa. Tähän vaikutti ennen kaikkea se, että Kerenski hajotti Suomen eduskunnan heinäkuun lopussa 1917. Tämä teki hänestä erityisesti työläisten silmissä katalan sortajan, joka veti mattoa alta Suomen itsenäistymishallinta. Kesällä 1917 Kerenski alkoi esiintyä myös suomalaisten pilalehtien kuvastossa. Tässä hän on kuvattuna suomineito alistavana imperialisti vasemmistolaisessa kuinka-lehdissä. Huomionarvoista tässä on Kerenskin tunnusomainen vasen käsi napoleonlaisesti rinnalla. Tuossa oikealla näkyy sitten ehkä tämä kaikkein tunnetuin Kerenski-aiheinen laulu, joka tai jopa ihan Kerenski tai Kerenski sen ei voi suuren taikinan. Tuossa on yhdet sanat siihen, siinä on useita sanotusversioita, kuten monesta muistakin näistä lauluista. Tämä laulu ei tiettävästi ole vielä peräisen vuodelta 1917, vaan sitä ensimmäiset mainitat tästä on löytänyt vasta vuonna 1919 sanomalehdistä. Silloin siitä tuli tämmöinen tanssi-iltainen kesäinen. Mutta täällä on ollut selvästi jo sanotuksekin kertoa, että täällä on ollut kuva selvästi jo sitä tilannetta, jossa Suomi on irtautunut Venäjästä. No siinä missä vuoden 1917 arkkiveisössä keskityttiin paljon venäläisiin vallankäyttäjiin ja Venäjän tapahtumiin, niin vuoden 1918 veisuissa katse kääntyi selvemmin sisäänpäin Suomen asioihin ja suomalaisiin vallankäyttäjiin. Esiin nousevat varsinkin Mannerheim ja Svinhufvud, jotka kuvataan yleensä hyvin vihamielisesti ja pilkallisesti, muun muassa käyttämään Svinhufvudista tätä sijanpään nimitystä. Toisaalta vuonna 1918 julkaistiin entistä enemmän myös porvarillista puolta sympatisoivia arkkiveisiä. Näissä lauluissa taas sitten hyökättiin kiivasti punaisten johtoa vastaan. Muutamassa laulussa oli myös vahvasti uskonnollinen vire, sillä niissä sisällissota ja paheneva elintarvikkuva tulla nähtiin Jumalan rangaistukseksi ihmisille, jotka olivat unohtaneet kristillisen elämän. Vuonna 1918 yleistyivät myös venäläisiä sotilaita kuvaavat ilkikuiset kuplettilaulut. Näissä lauluissa venäläiset sotilaat kuvattiin joko kloonimaisina hahmoina tai eksoottisina muukalaisina, jotka puhuvat vierasta kieltä ja joiden seksuaalinen tai väkivaltainen käytös uhkaa suomalaisia. Ja jossain näissä lauluissa irvauttiin myös niin sanotuille ryssän morsiamille, eli venäläisten sotilaiden kanssa suhteisiin antautuneille suomalaisille naisille. Yksi tunnetuimmista venäläissotilaiden kuvauksista on ajan maineikkaamman kuplettilaulajan J. Alfred Tannerin laulu Tavarishin Svaboda Seikkailu. Tanner alkoi tiettävästi
esittää tätä laulua jo syksyllä 1917, mutta painettuna se ilmestyi vasta sisällissodan jälkeen, jolloin venäläisjoukot olivat jo poistuneet Suomesta. Ja voitaisiin oikeastaan koittaa, onnistuuko nyt kuunnella siitä näyte. Tämä ei suinkaan ole Tannerin itsensä esittämä, vaan Jussi Raittisen versio. Täysillä punaisten tukijoukkoihin ja julkaisi arkkiveisun
Viimeinen Melske ja laulu Lahtarin kaartista, jossa arvosteltiin Jyrkin Salmanen Porvelin kaartihankkeita. Tästä Leivon Meisu-kannatteesta tuli Helsingissä myyntimenestys sodan alkuviikolla. Maaliskuussa 2018 Leivo julkaisi sitten vielä toisen arkkiversion nimeltä Lahtarikenraali Mannerheimin husarit, jossa kuvattiin valkoisen armeijan julmuuksia. Sen näette tuossa oikealla, ja tämäkin Meisu-viikko ehti varmasti levitä siellä Helsingin työväenkeskuudessa ihan hyvin ennen kuin punainen valta Helsingissä romahti. Oikeastaan sattuisiko mulla olemaan jotain kopiot näistä Meisuista. Mukaan me voi laittaa nekin kiertään. Ja kun ottaa nämä julkaistut huomioon, ei ole mikään ihme, että tämä Lauri Leiva joutuu vankileimille, kun valtas Helsingin. Mutta epäili valtion petoksesta ja näissä valtiorikosoikeuden tutkintapöytäkirjoissa myös viitattiin, otettiin todistusaineistona esiin nämä hänen arkkileimunsa, jotka arveltiin kapinan kiihottamisen. Leivo itse puolustautui valtiorikosoikeudessa väittämällä, että hän oli tehtävä näitä arkkileisuja. Ainoastaan hankkiakseen toimeentulo ja välttääkseen sen, että muiden tulolähteiden puuttuessa oli pakko liittyä punakaartiin, josta sai palkkaa. Ja loppujen lopuksi tästä Leivon osallisuudesta kapinaan ei sitten löytynytkään mitään näyttöjä, ja me vapautettiin. Näitä veisujakaan ei pidettiin tekään raskauttajina. Me katsottiin, että nämä on tällaisia arvottomia tekeleitä, joista ei oikeastaan aiheutu mitään paljon. Leivo oli kuitenkin jo siinä vaiheessa, kun tämä vapauttautuminen tuli, niin hän oli jo ehtinyt istua siellä Isokioiden vankileirillä käytännössä koko kesän 1918. Ja nämä leivokuukaudet oli Leivolle sellaistakin traumaattisia, mikä näkyy hänen myöhemmässä tuotannossa. Jo siellä leirillä ollessaan Leivo kirjoitti kirjan vankileirillä nähdyistä painajaisen Ennio Rudista. Ja vapauduttua hän sitten alkoi tehdä ne muiden vankileirillä olevien työläiset kirjailijoiden kanssa julkaista Sapille, ettei nimeltä Murikka, joka sai nimensä punavangeille annetuista leivän murikoista. Muutenkin tässä lehdessä käsiteltiin paljon vankileiden kokemuksia. Hyvin synkäntäisen tulosten ja pelotushuumorin keinoin. Lisäksi Leivo ja eräät muutkin julkaisivat vankileiden aiheisia lauluja tämän lehden kanssa. Tuossa nyt pari näytettä. Tekstit ei varmaan näy, mutta tuo on tuonne Vangin vaellus, niin on Jan Joutsenen laulu muun muassa julkaistu lehdessä. Ja tämäkin lehti löytyy tuolta Kansalliskirjaston digitaalista lehtikokoelmasta. Kannattaa tutustua, tämä on harvojen tunteva, aika hieno, sisällöllisesti aika hieno lehti. Ja siinä käsitellään paljon lukettuna Vangin. Vaikka tämä Lauri Leiva siis jatkoi julkaisutoimintaa sisällissodan jälkeen, niin arkkiveisyä hän ei enää julkaisi. Mutta Murikan ilmestyminen lakkasi vuonna 1920. Leivo silti kirjoittaa aikansa mittapuilla aika tai hyvinkin vapaamielisiä seksivalistusoppaita. Leivo ei kuitenkaan ole oikein tunnustettu suomalaisen kirjallisuuden kaaren, mutta hän on aika tehokkaasti unohdettu. Ja hiukan samalla tapaa on käynyt vedälle toiselle 1900-luvun hyvin aktiiviselle arkkiveisunikkarille, joka niti sattuu olemaan Paavo Väyrynen. Väyrynen oli sisällissodan aikaa vielä Leivokin nuorempi vasta 20-vuotias nuorukainen, joka asui Vaasassa. Hän oli maatyöläisen poika ja työskenteli siellä Vaasassa parkirina, mutta maaliskuun valokuvauksia puhjattua 2007. Väyrynen tempautui laulaja lauluntekijäkin uralle. Hän julkaisi yhdessä ajassa useita arkkiveisuja kierteli esittämässä niitä ympäri Suomeen maaseudun seurantaloilla ja pikkukaupunkien elokuvateatterissa. Usein elokuvateatterissa kelavaihdon aikana siinä laulaja käy vetämässä jonkun laulun ja sitten taas tarkoitettiin elokuvateatterissa. Tässä vasemmalla näette yhden Paavo Väyrysen arkkiveisun kansilehden ja sitten hänen esiintymistensä lehti-ilmoituksen. Väyrystä tituleerattiin lehdissä huumorilaulajaksi, mutta mikä erityisen menestyksi tässä on, niin hän ei välttämättä ollut. Esimerkiksi tuolla Siilijärven työväentalolla sitten esiintymisen jälkeen moitin viime tähän esiintymiseen, se oli ala-arvosta
sitä yleisön pettymystä. Väyrynen sai huonoa mainetta myös siksi, että hän kopioi Tarkkileisun viikkoisen luvatta Viivalle Tannerin laulua. Ilmeisesti Väyrynen oli mennyt sinne Tannerin johonkin konserttiin kuuntelemaan sinne yleisön joukkoon ja kirjoittaa muistiin tätä laulua ja hoivakkuvuutta. Ja sitten hän julkaisi ne laulut jo ennen kuin Tanner itse julkaista näitä lauluja missään. Siitä sitten nousi jonkinlainen kohokilehtien palsta. Väyrynen itse oli laulun tekemä sikäli poikkeuksena, että hän ei käsitellyt laulussa lainkaan politiikkaa, vaan keskittyi rakkaus- ja kulttuuriaiheisiin. Joka tapauksessa myös tämä Väyryselle sisällissota oli sillä tavalla kohtelusta kohtalokasta, että hänkin joutui vankileirille somellinaan. Ja syytä oli se, että hänenkin tapauksessa se, että hän oli lyhytaikaisesti joutunut liittymään punakarttiin, koska kaikilaisille maksettiin palkkaa. Ja Väyrynen onnistui kuitenkin sitten valtiorikosoikeudessa osoittamaan, että hän oli yrittänyt aktiivisesti vältellä karttiin liittymistä, muun muassa hakemalla lääkäriltä lääkäritodistuksen kaatumalta. Niinpä myös Väyrynen lopulta sai vapauttavan tuomion tosin vasta sen jälkeen, kun hän oli viettänyt siellä Suomen linnassa vankileirillä nälkäkuolevien ja teloitusten ympäröivänä jo melkein koko kesän 1980. Toisin kuin Leivo, Väyrynen jatkoi arkkileisen tekemistä ja esittämistä myös vankileirillä vapautumisensa jälkeen. Hänen uransa päättyi kuitenkin sitten surullisen välikohtaukseen vuonna 1920. Esiintyvässä Karjoen työväenalueella. Esityksen jälkeen hän ajautui tappeluun ja sitten siellä tappelun tuoksinassa puukotti kuoliaksi paikallisen työmiehen. Tämän seurauksena hän tuotettiin miestalosta vankilaan. Hän oli takaisin sinne Suomen ympäri, mistä hän oli pari vuotta aikaisemmin vapautunut. Tämän jälkeen tästä Väyrysestä ei ole löytänyt mitään jäljellä. Tämän Väyrysen muutaman vuoden kestänyt ura laulaja-launtekijänä on joka tapauksessa hyvä osoitus siitä, että miten yksilö saattoi luovia ja hankkia elantoa musiikilla siellä poliittisten huomioiden keskellä. Luova kulttuurityö saattoi ottaa aineellisen puutteen sälyttävänä kuulosvuosina jopa hetkellisesti tarjolla paremmankin toimeentulon lähtien kuin ruumiillinen. Ehkä voisin lopettaa nyt puheeni tähän. Joo, kysymyksiä. Onko sitten tietoa, että onko nämä yleensä Helsingin juttuja vai ympäri Suomen esimerkiksi lauleja? Joo, ympäri Suomen esimerkiksi lauleja. Esimerkiksi tämä Paavo Väyrynen, vaikka hän oli ajautu vuonna 1918 Helsinkiin jossakin vaiheessa sitä sotaa todennäköisesti. Ja hän sitä ennen ei oikeastaan ollut juurikaan Helsingissä toiminut. Hän viihtyi siellä maaseudulla ja pikkukaupungissa. Helsingissä oli vähän oma porukkaansa sitten, joka piti käsissä tätä paikallista työväenkulttuuria. Tämä ei ole mikään kysymys, mutta voiko olla mahdollista, että kukaan toimittaja ei ole vielä kuullut tästä humoristilaulua ja Paavo Väyrysestä, siitä hän alkoi sanoa mahtavaa. Ja sitten Kereskilaulua. Sitä ensimmäisen maailmansodan aikaan, siis olen kuullut sen ja osaan tuon ensimmäisen tekeistä ja mä luulin aina, että se on Kalle tekeitä, mutta se onkin paljon vanhempi laulu. Joo, kyllä. Ja tiesin, että se on sotilasjohdus siellä pitää. Ja sen tekijä ei tosiaan tunneta, että kuka se on ollut. No sitten, sehän monesti laitetaan sitten niiden tunnetuimpien esittäjien nimiä. Rasputinhan on edelleenkin Venäjän anekdooteissa, nyt Putinin aikanakin samalla lailla elänyksenä on. No se on joka Venäjä osa, on Putin, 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 niin kaikkeesti kun Putin, niin sitten ollaan ilman Putin, ja sitten taas tulee Rasputin. Niin se äskeinen laulajahan ei ollut Jussi Raittina, vaan Kalle Juurela, mutta oliko nämä arkkileisut, oliko nämä omakustanteita? Kyllä, useimmiten oli. Kyllä
joissakin tapauksissa sen on, se kustantaja on eri tyyppi kuin se tekijä, että joku, joka on erikoistunut näiden kustantajien, on tehnyt sen. Käytännössä ne jonkun yksityishenkilön varrella ne aina painat. Jossakin tietyt kirjapainot oli erityisesti erikoistunut näiden painatista. Otto Anders siitä kirjapainon Porissa ja työhenkilöpaino Helsingissä ja eräät muut. Oli aika montakin, jotka niitä painoivat. Niistä otettiin tosiaan isoja painoksia, 10 000 painoksia. Ne levisi kyllä laajalti. Ja niitä nimenomaan myytiin sillä lailla, että nämä laulun tekijät usein myyntiin niin kuin tukkukaupalla ilmoittavat sanomalehdissä, että ostakaa isoja arkkiveisoja. Sitten joku osti monta sataa arkkiveisoja jollekin paikkakunnalle. Ja sitten myi niitä siellä itse ja mahdollisesti esitti itse niitä samalla. Tai sitten antoi jollekin muille. Muille tehtävistä. Usein pikkupojat tilaivatkin näitä sitten niin. Tosi mielenkiintoista. Ja vuosisata myöhemmin, että noi tunnetaan tänä päivänä punk-musiikkina. Joo. Ja punkkina tai sitten niinku, tavallaan ehkä rap on vielä. No kyllä rap tänä päivänä, mutta joo, kyllä. Miten sitä smoginetti, Anna Pyrrofis, miten ne sanat kertoo? Se on kyllä tehnyt 2 viikkoa. Joo, no ne oli tavallaan tähän, ne oli usein tämmöisiä samoja lauluja, missä puhuttiin Rasputinista, keisarista ja sitten näistä hovin tapahtumista. Ja sieltä nostettiin tiettyjä henkilöitä näkyvästi esiin, mikä kertoo siitä, että nämä tunnettiin hirveän hyvin Suomessa, ketä nämä ihmiset on. Että siinä oli kaikkia tuttuja tämmöisiä kuninkaallisia. Miten sensuuri ja nämä aurit sitten suhtautuivat toisiin? Joo, näitä oli vähemmän sensuurin kontrollisempia kuin esimerkiksi tilanteet ja sanomalehdet. Ilmeisesti sensuurit vaikutti katsoa, että nämä ei ole yhtä vaarallisia, koska nämä ei leviä esimerkiksi maanlaajuisesti tai niitä ei pidetty yhtä vaarallisena. Mutta on itselläkin tullut vastaan tapauksia, että esimerkiksi arkkiveisujen myyjä on pidätetty jossain Hämeenlinnan markkinoilla ja viety sitten putkaan epäiltynä kiihotuksen harjoittamisesta. Ja joillakin tämmöisiä on, että on sitten sensori puuttunut arkkiveisujen sisään. Mutta tämä oli tosiaan ennen sitä kevättä 1970. Ei kovin usein sitä, ei varmaan tapahtunut mitään. Ei ole kiperellä. Ja näillä tietenkin oli näillä arkkiveisun tekijöilläkin itse sensuuria. Varsinkaan siinä saarimäärän koneiston paineessa, niin eihän ne kirjoittaa ihan niitä taasalaisia lauluja. Kyllä siinä he tiesi, että siitä todennäköisesti joutuu valitukseen. Joo, ja kuitenkin tapauksessa varmaan helppo löytää ne sieltä sosiaalidemokraattisen puolueen ja mahdollisesti ammattijärjestöjen. Sieltä se rahoitus on varmasti sitten tullut, että luulisi tämän osalta, niin en osaa sanoa, kuinka tiukka sillä on ollut esimerkiksi. Sitten on vaikka nyt kokoomuksia. Esimerkiksi Jaot & Tannerin lauluja 1910-luvulla on äänitetty jonkin verran ja muutamien muiden näiden kuplettilaulajien. En löytänyt oikein hyvää sellaista, missä olisi ollut tänne politiikka. Että nämä, mitkä on äänitetty, selvästi on valittu sellaisia lauluja, jotka ei ole poliittisia äänitettäväksi. Siinä on ollut selvästi tarkoituksellisesti, jotta ei ollutkaan vaikeuksia. Jonkin verran kyllä, mutta sitten siinä on vaikea, että vaikka sitten soittaisi teille näytteen 1910-luvun jostakin arkkiveisosta, niin se ei välttämättä kerro paljonkaan siitä, että miten sitä laulua on esitetty oikeassa ympäristössä, yleisön edessä jossain markkinoilla tai vastaavassa paikassa. Tällainen
kansanmuusikko, kun istutetaan ensimmäistä kertaa sinne studioon laulaan, niin se tulos on aika erilainen kuin mitä se on muussa. Erityisesti on kyllä äänitetty 1960. Joo, siinä on varmasti on jopa kymmeniä kertoja. Monet näistä lauluista on sitten ja Timo Salminenhan esitti sen toisilla sanoilla sen saman melodian joskus silloin. Vuosikymmeniä sitten. Joo, ja sen pohjana oli myös, en muista, olisiko ollut joku ukrainalainen sävelmäisistä se kyllä. Sävelmät saattoi tulla hyvin, sieltä jostakin Venäjältä. Paljon tuli myös, lainattiin ruotsalaisia sävelmiä. Ne poimittiin monesta lähteestä. Kari Somalta jälkeen, niin Suomessa ei jos oikein kunnon tilapiirissä enää ole ollutkaan. Katsoen näitä vankoja, niin nämä on äärettömän korkeatasoisia pilapiirejä. No melkein kuin taidettu. Nykyiset niin sanotut pilapiirissä, että jossa on, niin ne on hyvin hampaattuneet kilttejä. Ei se siis oikein viitse. Tässä täsmälleen samaa mieltä on kyllä nämä on tosi hyvin tehtyjä ja teräviä. Ja ehkä kohtuullista on karisomalaisen liikestua kovolalaisena Oona, joka oli erittäin terävä. Hyvä juttu täällä ilmesty Kovolan sanomissa. Ja näissä oli kyllä ihan, mutta Lohanka Karimo tuli jo mainittu, hän viisi paljon ja todella hyvin viisikin. Tuule Janssonin äiti, Signe, hän oli yksi niitä harvoja naisia. Onko sinulla tietoa silloin 30-luvulla, kun Lapuan liikkeelläiset pisti kirjapainoja näitä lehtiä nurin, kun jos täällä on jengiä ollut kuitenkin vankileireillä ja noin poispäin, niin kohdistettiinko näihin tiettyihin työväen liikkeen vaikutuksesta tai niiden asiaa ja vilehtiin, mitä tämmöisiä toimia? Kohdistettiin joo, mutta en nyt sitten näistä osaa, että kyllähän näitä niin kuin yleisemminkin, että en nyt muista, että onko sosiaalidemokraattien sanoa, että kuinka moni niistä esimerkiksi kärsii jostakin tilanteesta, painoisteista tai muuta, mutta kyllä Anton Huutari, joka oli viipurilainen vaimonsa kanssa, hän oli lehtimiehenä Tampereella ja ainakin kerrotaan, että häneen kohdistui niin vahva painostus, että hän monen lapsen isänä teki itse ratkaisun viipurista. Ja kuitenkin hän oli Tampereella, jossa oli suunut, että kannatustakin oli erittäin ruusaasti. Ja jossa oli heti sodan jälkeen tämä sosiaalidemokraattien enemmistö. Ja se niin, oikeastaan tästä muikasta piti vielä sanoa sen verran, että se, että tällainen lehti kuitenkin saattoi ilmestyä heti oikeastaan sisällissodan jälkeen, niin kyllä sekin jotain siitä suomalaisesta yhteiskunnasta kertoo, että ei se sisällissodan jälkeinen valkoinen Suomi kuitenkaan ihan mikään totalitaarinen systeemi on, että siellä oli kuitenkin, että työväestöllä oli nämä omat kanavansa, jotka saattoi jatkaa sitä yhteiskunnan kritiikkiä. Niin ja 19, kun oli vaalit, niin eihän ne vaalitulos kuitenkaan sitten taas niin merkittävästi voittajapuolen vaakakuppiin painunut, mitä ainakin kun itse ekan kerran tutustunut aineistoon, niin oli silleen, että mitä ihmettää. Joo, kyllä. Huolimatta siitä, että 10 000 ihmisiä oli lailla äänioikeutta ja tuhansia oli kuollut sisällissodassa, niin siitä huolimatta sosiaalidemokraatit sai sen 80 paikkaa sinne heti ensimmäisessä vaaleissa sisällissodassa. Kyllä se kertoo tavallaan siitä, että
vasemmisto saattaisi Suomessa toimia. Ehkä se vasemmiston toimintavapa sitten vähän supistui siitä 20-luvun mittaan, sitten kun tulee sen lakoliikkeen. Selvä.